Joo. Nyt kun vaan tuolla puhelimen kameralla, niin pitää mennä kerralla purkki, ei saa editoitua tässä välissä, niin tässä saisi varmaan, mutta ei jaksa siihen ruveta ja kerrallaan näin yleensä vetäänkin purkki. Mut joo, YouTubessa 3000 tilaa ja rajapyykki rikki. Kiitoksia kaikille tilaajille. Kiitoksia joka ikiselle. 1,5 vuotta sitten tammikuussa, kun aloitin tekemään tätä YouTube-hommaa ja siitä lähdettiin seuraamaan viime vuoden SM-kisaa. Kisaa, preppiä ja kisaa nousua ja alusta asti on ollut ilo huomata, että tämä on kiinnostanut ihmisiä tämä meikäläisen tekemä kontentti ja mukava on ollut tehdä. Ja tosiaan vuosi sitten tammikuussa aloitettiin ja ensimmäiset videot kuvattiin hyvän ystäväni Blomqvistin Oton kanssa. Meikäläisen kotona ja Oton on tuntenut ainakin 25 vuotta varmaan reilukin. Ja vaikka oltiin kahdestaan siinä minun luona, niin se oli niin jäätävää se touhu, että minä olin niin lukossa ja ahistunut ja jännitin sitä, mutta ei sitä niin kuin yksinkertaisesti tullut mitään. Pitkä matka on kyllä siitä tultu, että puolisen vuotta kerkesin tosiaan suunnilleen tehdä ennen viime vuoden SM:itä tätä hommaa. Kuvattiin videoita ja itse kävin kuvailemaan vähän siellä sun täällä. Ja sitten tosiaan viime elokuussa aloitin tuon näyttelijätyön koulutuksen tuossa Riveria Niittylahdessa. Ja voin sanoa, että oli elämäni paras päätös, elämäni paras vuosi ylivoimaisesti. Kehityin sekä fyysisesti harrastuksessa että henkisesti enemmän kuin on kehittynyt varmaan koko aikuisiällä. Et oli kyllä tuo kouluun lähteminenkin erittäin, erittäin hyvä ratkaisu ja opetus oli siellä erittäin loistavaa, että sinne kiitoksia Hytiäisen Jannelle ja ketäs muita opettaja. Tiia-Mari Mäkinen piti monologiaksi, mutta Tiia-Marille iso kiitos siitä ja ketään muita opettajia siellä nyt olikaan, en kaikkia muistakaan, mutta oli kyllä niin kuin erittäin, erittäin kehittävä vuosi ja myöskin tämä YouTube-homman kuvaaminen on kehittänyt meikäläistä tietyllä tapaa niin kuin ihmisenä parempaa suuntaa, avoimempaa suuntaa. Tänne aika avoimesti on kaikkea kertonutkin. Se toimii tietynlaisena terapiana. Se on tietyllä tapaa hiukan pelottavaa, että siihen pistät ihan täysin julkiseksi asioita, mitkä voi olla kenties jollain tavalla arkoja, mutta ne kun on itse käsitellyt. Ja viime talvena kävinkin tuollaisen 20 psykoterapiakäynnin niin terapiajakson, niin se vielä oli siihen pisteiin päälle. Että niin tästä vuosi taaksepäin on ollut niin kuin silleen elämäni kyllä niin kuin ylivoimaisesti paras vuosi. Ja tämä YouTubekin on ollut siinä niin kuin erittäin isossa osassa. Tosi mukava ollut huomata, että porukka täällä tsemppaa, pääsääntöisesti kyselee, antaa positiivista palautetta. Muutama räkänokka paskahousu siellä on ollut seassa, kellä ei ole mitään muuta agendaa kuin vittuilla ja aukoo päätä, niin semmoiset on laittanut sitten muutaman kommentin jälkeen niin suoraan estoon ja tulee tekemään jatkossakin, että ei tuommoista turhanpäiväistä räksyttämistä niin kuin kiinnosta kuunnella, että kuitenkin suht positiivista materiaaleita niin itsekin pyrin tuottamaan, niin karsitaan sieltä ne paskiaiset pois sieltä kommenttikentästäkin, niin ei niistä ole kellekään mitään hyötyä. Mut joo, kiitoksia kaikille tilaajille ja katsojille. On ollut kyllä semmoinen hyvä voimavaraakin se, mitä on tsemppiä tullut katsojilta ja etenkin tuossa kisan kynnyksellä, niin on ollut kyllä mukava. Sen lisäksi, että tässä YouTubeen tehessä on paljon oppinut tuossa kameraessa työskentelemään, se tuntuu niin kuin erittäin luonnolliselta, mitä se ei alkuun todellakaan ollut. Huomannut, että siinäkin voi niin kuin lyhyessäkin ajassa kehittyä tosi paljon. Sen lisäksi on saanut tästä YouTubeen kautta semmoisia yhteistyökumppaneita tähän omaa harrastusta varten, mitä ei varmasti Suomen podaskeneessa tai monessa muussakaan urheilulajissa, ei yksilöurheilijoilla, niin
on varmasti kellään, että minulla on niin hyvää tässä hyvää tukea takana nyt tässä harrastuksessa ja Jumppasen Vesaa Tohmajärveltä Turvameistarit Oy muodostunut erittäin hyväksi kaveriksi. Häntä on myöskin voisiko sanoa vastapalveluksessa vuoden ajan valmentanut ja Vesa on myöskin päässyt vuodessa elämänsä kuntoon, mutta on niinku semmoinen tuki takana, että voi niinku luottaa, että niin ei tarvii niin sanotusti yksin tätä hommaa tehdä, ja jos on joku kusinen pattitilanne, niin aina saa apua siihen hommaan, että vaikka tämä on yksinäisen miehen laji minun mielestäni, niin siellä taustalla on oltava semmoinen tietynlainen tukiverkosto, mihin siihen voit tukeutua. Ja etenkin nyt, kun yritän hyvin vahvasti lähestyä pro-korttia ja ammattilaisuutta, niin valmentaja Toni Kohonen on sanonut, että sinun pitää elää semmoista elämää, niin kuin ne ammattilaisurheilijat ja kehorakentajat elää, niin sinun pitää elää jo monta vuotta ennen kuin sinä niin pääset edes sinne ammattilaiseksi, jos nyt sattuu pääsemään, mutta itse meinasin sen pro-kortin kyllä vaikka väkisin vetää itselleni, että siitä ei ole kahta sanaa, mutta nyt on saanut pelattua hommat sille mallille, että en lähde mitään tunneleita kaivelemaan enää ja leikkimään aikuisten kuraleikkejä ja vesileikkejä sinne, että olen saanut aika hyvin noita valmennushommia. Niistä saa hyvää toimeentuloa tai sille, että pärjää. Ei ole aikeena mitenkään rikastua ja aikeenaan kaikille antaa 100% siinä valmennushommassa. Se ei ole todellakaan mitään liukuhinnahommaa ja niin edespäin. Mut nyt on kortit pelattu sille mallille, että niin seuraavan 2 vuoden aikana tullaan tekemään niin paljon pihviä ja keskitytään siihen siihen pihvin tekemiseen niin hyvin kuin olla ja voi. Mutta joo, tuossa aikaisemmin uhosin, että kun tulee 3000 tilaajaa, niin teen semmoisen videon, missä syö 100 000 kaloria kännissä ja munasilla. Niin eilen me tuossa kyllä Kokkolaan tultiin reenileirille, niin munasilla syö iltapalaan tuossa, mutta minä olen ensinnäkin niin huono syömään kerralla mitään isompia määriä, että minä olen ihan turha mitään tämmöisiä kalorihaasteita tekemään. Niin nyt annan teille katsojille tehtävän, että keksikää joku semmoinen juttu, minkä haluatte nyt sen kunniaksi nähdä, että saatiin tuo 3000 tilaajaa täyteen, niin mitä haluatte tähän niin kuin kanavalle semmoisen jonkun yhden spesiaalijakso. Siinä voi olla useampikin eri juttu. Voi olla kenties joku spesiaali vieras, yritän järkätä, jos se on mahdollista. Niin katsotaan, minkälaisia ehdotuksia sieltä porukalta tulee. Yleensä en ole semmoinen sirkusapina, mikä tekee toisten mielen mukaan, että mietin tätä niin kuin pääsääntöisesti ihan itteeni varten. Mutta nyt annetaan täydet, ei valtuudet, mutta täys, mikä se sana on, ihan sama, mahdollisuus kertoa ideoita, että minkälaisen videon tai mitä johonkin spesiaalijakson haluatte näytille. Mut joo, ei mitään. Kiitos kaikille tilaille. Peukuttakaa aina video, pistäkää kommenttia, jakakaa video, missä ikinä jaattekin se aina lisää tuolla algoritmissa. Sitä, kun se lähtee niin liikkeelle se video, niin heti alussa, mitä enemmän sitä peukuttaa, kommentoi, jakaa, niin se lähtee siellä algoritmissa nousemaan, niin siitä saa sen paremmin sen videon leviämään. Mitään rikastumista en tuskin tämmöisellä body-contentilla tule ikinä tätä kanavaa tehdessä saamaan. Muutamia hassuja satasia on saanut mainostuloja, mutta saatuu se on sekin, niin semmoista peliä. Mutta joo, ei mitään. Vielä kerran kiitos kaikille kanavan tilaajille ja katsojille ja tsemppaajille ja niin edespäin. Ei muuta kuin jatketaan samaan malliin ja yritetään suunnilleen joka viikko saada video pihalle. Ei muuta kuin voimaa. Miami Heat, aina ollut. Miami Heat.